está muito sólido. Só que vai dar para tässä on tämmönen biisi vielä tähän lopuksi, että tämän kohdalla mä yleensä annan esittänyt toivomuksen, että help me, olkaa mukana. Jos jonkun pätkän, säkeistön pätkän tai rivin, joku sieltä muistaa jostain. Eipä tullut aikoihin tätä. Ei se ole poika. Mistä se kai sitten? Tyttö näkin sillä kaukana mustan. Vesi oli varhaalla jossakin. Äiti kysyi, miksi tuo runo jarrustaa. Lapsi jonkoi päästänsä sekaisin. No tyttö iti hetken ja katsoi taakseen. Villinä soi huokaus kaupungin. Kuinka tämän tuntisi omaksi maakseen? Vesi oli musta kuin aikakin. Vesi oli musta, piti kulki mustissaan. Pappikin sai kahvia juodakseen. Yeah.
Kiitos.